Moikka! Tää on mun eka videopostaus. Ja tää on ostokset, tai niinku, et mä esittelen mun ostoksia, tai niinku noita mitä mä nyt oon, en mä nyt oo siis kerralla käynyt silleen, että mä menen shoppailemaan. Vaan siis mä oon ostanut noita silleen tässä pienen ajan sisällä. Että joo. Ensin tää kaulus. Tää on H&M:stä, siis ennen mä olin silleen, että en mä halua tollasta, että ne on tosi rumia ja kaikkea tällaista, mut nyt mun mielestä tää on ihan sikakiva. Niinku varsinkin tyyliin tällaisen farkkupaidan kanssa tää on mun mielestä tosi kiva. Ja tää on H&M:stä ja tää oli tarjouksessa, tää oli 3 euroa. Tää oli mun mielestä tosi kiva. Ja tässä on niinku semmonen ihan pieni hakanen tässä reunassa. Tai tässä kulmajutussa. Mutta on mun mielestä tosi kiva. Joo. Sitten tää on kans H&M:stä. Tämmönen tosi pitkä. Tässä on tällaisia koiria. Ja tää on toisaalta puolelta tällainen. Tää on tosi pitkä. Tää menee mun kaulan ympäri joku 3 kertaa. 2 kertaa. En oo ihan varma. En nyt jaksa alkaa koittaa. Mut siis tää on siis ihan sika pitkä. Tätä vaan niinku jatkuu. Tää oli kans tarjouksessa. Tää maksoi vaan 5 euroa. Mulla on ollut ennemminkin tällainen samanlainen melkein huivi. Mut siinä oli niinku tätä, kun on julkisia vessoja ja sit siinä on se miehen kuva ja naisen kuva, niin sit mulla on ollut niinku se, että siinä oli sitä naisen kuvaa. Se oli tällainen samalla periaatteella tehty, mutta se oli paljon lyhyempi kuin tää. Niin tää oli mun mielestä tosi kiva. Ja se oli tosi halpakin, että kun oikeesti toi olisi maksanut varmaan, oliko 15 euroa vai 10, en ole ihan varma. Siinä ei enää hintalappua, kun mä käytin sitä tänään. Ja sitten tämmönen niittivyö, tai tämmönen, en mä tiedä onko nää niittejä vai, mutta anyways tällaisia rautatappeja, tai tällaisia tappeja vaan tässä. Tää on niinku vaan tällainen ohut vyö. Tässä on vielä hintalaput ja kaikki, koska mä otin tämän silleen äkkiä sieltä kaupasta ja tää on mulle vähän liian pitkä. Että kun mun pitäisi niinku laittaa tänne vikanreikään ja sekään ei olisi niinku tarpeeksi kireä. Että ois varmaan pitänyt ottaa koko pienempi, mutta ehkä mä voin käydä ostaa uuden samanlaisen, kun tääkin maksoi vain 5 euroa. Että kun tää oli tarjouksessa ja oikea hinta täällä olisi ollut 7,95. Mut ehkä mä käyn ostamassa vielä yhden tällaisen uuden. Vielä yhden. No siis sit mulla olisi näitä 2. Mä voin lahjoittaa vaikka sitten jollekin vähän isommalle tai en mä tiedä. Mut joo, se oli tosi kiva, koska mä oon nyt alkanut tykästyä niinku kaikkiin tosi ohuisiin vyöihin. Et mulla on ollut niitä kyllä kaapissa, mä oon ollut silleen, että en mä halua käyttää niitä, että ne on rumia, eikä ne edes hyödytä mitään ja kaikkea tällaista, mutta nyt mä tykkään niistä tosi paljon. Ja sanoin mä, että toikin oli H&M:stä, joo, se on H&M:stä. Sitten tämmönen tosi iso harmaa neulepaita, villapaita, miksi tätä sanotaan. No joo. Tää on Ginasta. Eli Gina-trikotista. Tää oli viimeinen siinä Allerekissä. Tää maksoi, olikohan tää joku 7 euroa. Niinku tää neule. Tää on ihan sika iso siis. Et silleen, että tää tulee yli takapuolen ja tää on niinku tosi leveä ja näin. Mut tää on mun mielestä tosi söpö, kun laittaa tyyli vain legginsit ja tän ja sitten jotkut kivat kengät. Et ei sen tarvi sen enempää, että kun tää on sen verran pitkä, niin ei oo silleen, että miksi sulla on housuja jalassa, kun tää on vähän niinku tunika jo. Että kun tää on tosiaan XXL, että tää on tosi iso. Mut tää oli niin kiva, että mun oli pakko ostaa se ja se oli niin halpa, että ehkä mun tulee sitä pidettyä. Ja joo, tässä ei ollut hintalappu. Tässä on vaan tää muovinen juttu. Et kun se oli siinä Allerekissä, se hintalappu oli niinku tähän näin. Et se teipattu semmonen oranssi lappu. Mut joo.
Se oli viimeinen, tai varmaan lojunut siellä pitkin lattioita ja jotain. Se oli kiva. Sitten... mun kone pimenee. Sitten tääkin on Kinasta. Kinatrikotista, anteeksi. Tämmönen mustavalkoraidallinen, pitkähihainen paita. Mä oon käyttänytkin tätä jo muutamaan otteeseen. Tääkin oli viimeinen niinku tän värinen, kun mä just halusin mustavalkoisen paidan. Mutta tää oli viimeinen. Ois siellä ollut muita värejä tätä samaa paitaa. Ja niinku eri kokoisia. Tääkin on XXL. Tääkin on tosi iso, mutta silleen kun on tosi kireät farkut vaikka. Ja laittaa tän tonne housuihin. Niin tää näyttää kivalta. Ja tää kaulaukko ei ole liian iso. Et se on semmonen sopiva, että se niinku pysyy tässä. Eikä se valahda silleen, että se menee täältä. Niin tää oli tosi kiva. Tääkin maksoi joku 7 € alennuksessa. Alennusfriikki, sanoisinko. Sitten mä oon halunnut näitä tosi kauan. Siis oikeasti tosi kauan. Vihreät farkut. Nääkin on Kinasta. Nää on siis ihan perusvihreät farkut. Mä oon aina ollut silleen, että kun ne on niinku 20 farkut Kinassa, niin mä oon aina silleen, että ei mulla ole rahaa ostaa näitä, mut nyt nää oli 10. Ja mä olin tosi iloinen, kun mä löysin nää, ja nää oli ainoat, nää oli viimeiset. Ja nää on ehkä koon liian isot, mut silti ne näyttää ihan hyvältä. Silti ne näyttää hyvältä ja ne tuntuu hyvältä ja ne on ihanat, kun niinku vihreät farkut, niinku, tai silleen ärsyttää ehkä vähän, koska mulla on vihreä talvitakki. Niin sit näitä ei voi niinku käyttää sen takin kanssa, koska sit mä oon semmonen joulukuusi. Tai niinku koko vihreä. Niin ei näitä silleen voi pitää. Mut on mulla muitakin takkeja, niin ehkä mun tulee käytettyä näitä. Ja kyllä mä ajattelin, että toisaalta vois leikata näistä shortsit kesäksi sitten. Jos ei muutettu piettyä, kun nää on vähän isot. Mutta. Ja nääkin oli niinku viimeiset nämä vihreät farkut, niin ärsyttää silleen, että aina kun on joku viimeinen, niin sitten se on väärän kokoinen, mutta kun on aina niin halpaa, niin sit mun on pakko vaan ostaa se, vaikka se olisi väärän kokoinen. Tänäänkin mä olin Kinassa, kun mä otin bussia, niin kun siellä oli nyt niitä maastokuvioisia farkkuja alennuksessa, niitä vihreitä, niin mä koitin niitäkin, niin mä koitin 2 eri kokoa. Ja se toinen oli niinku liian pieni ja toinen oli liian iso. Ja sit mä vaan totesin, että miksei tästä välistä voi olla niinku välimuotoa. Että mulle käy tosi useasti silleen. Mut en mä tiedä, mua himottaa ne farkut tosi paljon. Siis niinku, ne oli nyt 20 ja olikohan niitä oikea hintaa joku 35 €. En oo ihan varma, mutta jotakin sellaista luokkaa. Mut joo, tässä taisi olla kaikki. Ja tää oli mun eka videopostaus, niin kuin mä sanoin alussa. Ja joo, mä voin sanoa, että mä oon aikamoinen alennusmyyntifriikki. Mutta, niin. Ehkä mä teen jatkossa enemmän videoita ja silleen. Joo. Mut ei tässä mitään, moikka!